Joo. Terve. Meillä on aina tämmöistä aurinkoista. Meillä ei ole koskaan sadetta. Ei ole syyssatteita. Vähän lunta. Ja pikkusen pakkasta talvella. Tämmöistä meillä on aina. Ehkä. Joo. Siellä on minun vanha palvelija. Palvelija Kaats. Raivaussa. Yritettiin tuossa velimiehen kanssa tienvarsia sahata. Ja tässä se lähti pihalla käyntiin, mutta sitten ei tuolla tienvarressa ollenkaan. Niin mä arvoin, että loppuu siltä se. Tällä minä olen sahannut, kerran sahasin 40 tankillista tuossa kuusikossa, kun se oli pienenä taimikkona. Ja kerran raivasin 8 hehtaaria tuolla taimikkona. Osaan sitä semmoisella kevyellä moottorisahalla sahasin. Ja ajattelin, että eiköhän se lie aikansa palavellut, niin minä ostin sitten Husqvarnan raivaussahan. Ja se nyt velimies tuossa sahaisi. Minusta ei hirveän, minulta tieltä käsin sahovaa tuossa tietysti. Niin velimies sahovaa, lähettepäs kahtoon. Ostin tuon Husqvarnan, niin eikö se sepel on nöyrä lähtemään käyntiin. Lähettepäs kahtomaan, että onko se saanut mitään aikaiseksi. Ei se ole kauan vielä ollut. Kävin minä äsken tuossa traktorilla siinä ja työnsin vähän niitä puita tuosta tien varresta. Lähettepäs kahtomaan. No niin. Lähettepäs mopoilemaan. Se oli tuossa natkelmassa menössä, kun minä kävin siellä. Tuossa tuolla takalanalla ei tullessa tuota tietä. Nyt rupes tapahtumaan. Tien varressa. Tässä oli aika paksu vaan tämä. Vein vähän tulla takalanan kädellä tässä. Se tasoittu sillä aika hyvin. Onpa hienon näköinen nyt. Se on pehmyttä hiekka. Nyt on hyvä. Nyt pelloo sahaa. Tytöt tuu vanahin tyttökokkeel kanssa sanoo, että on tällä helppo sahaa. Ja käyntiin niin sai se hyvin. Tytöt uhois, että hyö tuon taimikon tuosta. Yksi tyttö. Siellähän se männö raivaassahan. Äkkiä on sahaa. Hyvin näkyy puu kaatua. Hyvin näkyy vesakko kaatua. Pannaanpa sammuksiin, jos ei. No niin, nyt ollaan siellä pahurin luona. Hyvin puhuttu. Hyvin puhuttu uudella Husqvarnalla. Yeah.
Joo. Kyllä se vaan vesakko periksi antaa. Tässähän ne tytöt uhosivat. Nuori tyttö on kerran ajana nämä tienvarret, niin alusta loppuun tämän koko tien. 5 kilometriä, niin ajana tuolla Raivaassa, niin se sanoi, että nannotta ensi kesänä voidaan raivata tuota taimikkoa, niin se sanoi, että raivattaa jo tänä kesänä, että tätähän ne uhos raivata tätä. Tämä on nyt raivuun tarpeessa tämä. Ja nyt kahto, ei myy kiirettä pietä eikä ressiä oteta näistä. Mut nyt olisin just sopivassa iässä tuo raivu pikkusen myöhässä. Taimikon raivuksi. Siinä on melkoisesti puuta, sopi valita minkä haluaa. Joo, tekevät tuossa rannalla kahtamassa miltä näyttää järvenpinta. Uhkas tuonne risteykseen asti tämä ajoo vielä. Jos tekevät pensoa minun hakemassa. Joo, minä tankkiautona olen ajellut tässä. Tankkiautoksi muutin tämän mopoon. Satossa kuitenkin niin eilen sen verran vettä, että on noissa kuopissa. Täksi ihan näyttämään teille, että miten voi olla hieno ilma. Äsken tuossa läksin tuosta velimiehen luotaisen sahhoosi vielä vähän aikaa. Kahtokkeet. Nyt tänä iltana olisi huippu kuhauistelukeli. Istuttapas tuolla vanhalla istumalla vielä tuossa. Pitäisi käydä polttopuuhtimassa. Onko eihän tuota tai polttopuutakaan tästä on. Tänä iltana olisi huippukeli kuhalle. Tuosta se otti tuosta. Läksin tuosta vuoren alta tänne päin, niin eilen se kuha. Eilenkö se oli? Ei kun toissapäivänä. Eilen panin sen videon. Velimies oli saanut vaimosakkansa tuosta Nollavalla tiellä, niin tuon saaren kuppelta, mistä minä sain se hauen, niin oli 4 kiloa painana se hauki. Oli iskenä siitä, niin ei ollut uistelleet kuin tuosta tuolta kohtaa, tuolta toiselta puolen tuonne saaren luon, niin siitä väliin iski. Se hauki. Hyvä hauki ollut. Näytti kuvaan tuossa puhelimesta, niin kommae hauki oli. Kyllä niitä voisi uistella, kun jaksa syy. Eikä muutenkaan nyt pitää vähän tässä huillailla, eikä tuo hirveästi heilua. Mutta lähettää uistelemaan ihan. Hyvä oli kuhaa paistettu. Ihan uskomattomat kelit tiellä, kun ei saa vettä. Eilen tuli äkkiä vettä kyllä vähän aikaa, niin on noin kuopatti täyttynä tuossa. Mutta ei se siitä satteesta nouse vielä tuu vempiltä. Kyllä, näpälä henkat on vielä tuossa männessä, tarviiko pensoa. Huskuarna ja näin kotti. Kiitoksia kun oli ja tällä videolla mukaan. Lähettähän taas uistelemaan ja pitää minun tulla laittamaan se ne raput tuohon venneessä. Tänä päivänä meinasin, mutta en kuitenkaan sitten kerinnyt tulla niitä laittamaan. Kun tuota velimies tuli tuota sahaamaan tämän tien varsin, sanoi, että hän voi sen verran auttaa, että sahaa vaan noita tienvarsia tuolla
raivurilla.